Eli tässä videossa mä näytän mitä osituksia mä sain tällaisia stitch. Mä sain tässä vihreän, pinkin, ruskean, punaisen ja ton sinisen ja sit tuolla on toi sininen tossa on toi sellainen kokonainen paketti. Mutta nää oli mun mielestä parhaimpia, koska näistä oli niinku eniten. Niitä oli oikeesti niin hyviä, kun niinku nää saa tälleen yhteen ihan pikku hei. Ja tässä nää on yhdessä. Jos mä otan nyt tosta yhdestä, niin eli siis kaikki uudet on yhteensä tässä. No ei kaikki. Tuollakin on lisää. Eli näitä on 5. Ja näitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Näitä on 10 ja näitä on 5. Eli 15 uhtakin mä sain. No tuolla on niin. No niin, mä irrotan nämä. Ja sitten nämä stitchkynät. Eli nämä kaikki mä otan siis kouluun. Ja sit mä otan enemmänkin, koska tässä pellavissa on paljon enemmän. Joo. Niin tässä. Ja